Näin saadaan joukkueet ratinan edelleen samettiselle Nurmelle tuomariston johdolla. Ja täytyy kyllä sanoa, että ratinan Nurmi on edelleen, lähes koko kesän se on ollut erinomaisen hyvässä kunnossa. Ja on sitä kyllä edelleen, aivan priimakuntoinen Nurmi näitä joukkueita odottaa. Nyt tulee Ilves hyvännäköisesti boksiin, Skyttä pääsee yrittämään, Jere Koposen vastaa, tuohon upea ja Jere Koposen tuplatorjunta. Tässä on kyllä sitten sellaista kauraa, mitä kelpaa hidastuksista katsella. 6. peliminuuttia Jere Koponen pitää nollapelistään kiinni. Upea tuplatorjunta Jere Koposelta. Aivan uskomatonta torjuntatyöskentelyä. Tämä Ilveksen murtautuminen on myös kaunis. Se on todella kaunis. Naatan Skyttä pääsee nokakkain Koposen kanssa, mutta Koponen ottaa aivan uskomattoman hienon tupla. Miettunen. Nyt pelataan Veteli linjan taakse, ei ainakaan vielä nouse Turkka-Valjakan lippu. Veteli pääsee vielä ohi sieltä laidalta, pelaa keskustoon ja sitten vetopaikka Missi Mesulle. Ensimmäiset ja rohkeimmat ratinan yleisöstä jo tuulettaa, kun verkko heilahtaa, mutta Ilveksen kannalta väärällä puolella maali. Jairilta molemmat kädet pystyyn, se tietää palloa Joona Vetelille. Veteli nosto boksiin, liippipaikka tulee ja sitten on pallo maali viivalla ja pystyykö Tomas akrobaattisesti hoitamaan sen verkkoon? No pystyy lopulta, mutta lippu on pystyssä. Turkka-Valjakka on sieltä jonkun Ilves-pelaajan paitsi jo asemasta poiminut, joten tämäkin tilanne. Jair, Veteli, Aspegrenin keskitys, se tulee hyvin luukulle ja nyt on Jairilla sellainen paikka, että tätä ei Jere Koponenkaan pysty enää ehkäisemään. Ilves johtaa tätä kamppailua 1-0, kun puoli tuntia on tulossa täyteen ja kyllä nämä kieltämättä. Ottelun ensimmäisen jakson tapahtumat ovat olleet sellaisia, että tämä oli odotettavissa ennemmin tai myöhemmin. 30. peliminuutti ja Jair puskee Ilveksen voimalla 1-0 johtoon. Sääliksi käy Jere Koposta, mies on pelannut hienon alkumatsin, ottanut upean tuplatorjunnan ja muutenkin esiintynyt maalillaan varmasti, mutta puolustukselta ei nyt riittävästi apuja tule. Pallo käännetään Ilveksen toimesta tuonne laitaan, Aspegren pääsee keskittämään ja Jair tulee kyllä, tulee niin kovalla voimalla tuohon. Siitä lähtee Rähmösen keskitys kierteisenä sinne maalille. Hyvin Hilander kuitenkin nyrkkeinen väliin, Joakim Latonen. Latonen pelaa pallon boksiin ja sieltä Miettusen purku. Mettälä pääsee ohi Hernandezista, pelaa boksiin. Koponen torjuu pallon eteensä, Naatan Skyttä käy puttaamassa tuosta pallon verkkoon. 43. peliminuuttia Ilves rankaisee TPS toista kertaa. Siellä on Munkki uunissa ja näin Ilves 2-0 johdossa. Aspergrenin kautta tilanne ja lähtee jälleen rakentumaan. Tällä kertaa Ilari Mettälä on oikeassa laidassa ylempänä. Pääsee kyllä luvattoman helposti Aldair Hernandezin ohitse. Koponen torjuu tuon pallon ihan hyvin tuosta vielä puolustuksensa siivottavaksi, mutta siellä ei ole ketään vaan siivoajaa paikalla. Hernandez jää todella helposti kakkoseksi tuossa. Naatan Skyttää ei seuraa kukaan. Ääritalo, Pajula, Perä-Aho. Varmanen pyöräyttää itsensä hyvin hyökkäyssuuntaan, pujottelee eteenpäin. Sitten pallo Ääritalolle. Ääritalo. Jean viittoilee boksissa, että tänne vain palloa. Rähmönen pääsee hakemaan suoraan sitten Tehe. Huono kosketus palloon, pystyy jatkamaan sen kuitenkin vielä kohti Hilanderia ja Hilander pallon siitä. Pajula lähtee omalta laidaltaan nousuun. Mieskentän pintaan pallo jää TPS:llä. Nyt on sitten jo melkeinpä 3-0 hyökkäys ja TPS onnistuu tämän sössimään. TPS onnistuu tämän sössimään, se on Tatu Varmanen, joka siinä pallon tuo ylös, siellä oli vapaana Mika Ääritalo takanurkalla, Tehe oli myös tilanteessa mukana, mutta Tatu Varmanen hakee omaa ratkaisuaan, vaikea sitä tietysti kun boksin sisällä on nokakkain maalivahdin kanssa, niin kauheasti syyttääkään, että tuosta lähtee toivottavasti ei ole mitään sen vakavampaa Ääritalolla, vaikeaa on Ääritalon liikkuminen kuitenkin oikean jalan päälle, painon asettaminen on vaikeaa, Veteli.
Vetelin oikea jalka vapaaksi ja pallo on takanurkassa. Kaunis laukaus Joona Veteliltä. Näitä mies tässä on hakenut ja muutaman kaukolaukaus tai kauniin laukauksen on kauden aikana muutenkin laittanut osan niistä jopa verkkoon. Ja nyt pistää Ilveksen 3-0 johtoon ja sitten taitaa TPS:n kirjo olla nujerrettu. Ei sitä varmaksi voi vielä sanoa, mutta ainakin huonolta näyttää, kun Mika Ääritalo kentän pinnassa loukkaantuneena makaa. Joona Veteli iskee 78. peliminuuttia Ilves 3-0 johtoon. Todella, todella upea sijoitus Joona Veteliltä takanurkkaan. Oikea jalka vapaaksi, ulkokierteinen veto ja siellä takasivuverkossa helähtää. Upea osuma Ilvekseltä ja Mika Ääritalokin pystyssä ja jälleen valmis peliä jatkamaan, joten ei TPS tuossa joudu toisella jaksolla kentälle tullut Ääritaloa. Nyt on takatolpassa pallo. Hyvä laukaus Tiemoko Fofanalta, mutta tolppaa lähemmäs ei Fofana tässä kauden kolmatta osumaansa pääse. Hernandez. Mömmö taaksepäin Arifi. Arifi keskustaa, Veteli. Arifi uudelleen. Vasurinen matala pallo sinne pilkun tuntumaan, alla Myllymäki pääsee siihen ja pallo kimpoilee takanurkkaa kohti, mutta Jere Koponen nappaa sen itselleen. Ääritalo kipittää Rautiolan perään, Rautiolan oikean jalan keskitys, siellä revitään pikkuisen kädestä Lauri Alamyllymäki ja Rähmösen toimesta ja Nevalainen pistää pallon vielä kertaalleen tässä pilkulle. Ei tule Rähmöselle kuitenkaan tuosta varoitusta ja punakorttia sen myötä. Ainoastaan rankkari Ilvekselle. Jere Koposelle soisi illan kruunuksi torjunnan tästä, mutta se ei ole minun suomisistani kiinni, eikä Jere Koponen tätä torju. Lauri Alamyllymäki pistää pallon verkkoon, mutta tämä rankkari pistetään myös uusiksi. Boksiin tultiin ilmeisesti Ilves-pelaajien toimesta liian aikaisin, näin näyttää Ville Nevalainen sinne Eetu Mömmön suuntaan, että uusiksi meni. Lauri Alamyllymäki yrittämään uudemman kerran. Ja Jere Koponen saa vielä mahdollisuuden nollata Alamyllymäen ja edelleen Nevalainen käy sinne pelaajien kanssa asioita läpi. Boksiin ei mennä ennen kuin pallo täplältä liikkuu. Alamyllymäki vauhtiin ja pistää vasemman tolpan kautta pallon nyt verkkoon. Kyllä se maali syntyy vaikka sitten toisella yrittämällä. 90+5 oli kellossa kun 4-0 maali syntyy ja saman tien Ville Nevalainen pistää tämän ottelun pakettiin. Ilves voittaa 4-0 ja tämän voittonsa kyllä suvereenisti ansaitsee, ei TPS tässä Ilvekseltä juurikaan saumoja saanut. Lauri Alamyllymäki iskee vielä tähän lisäajalle kauden neljännen osumansa. Iso voitto Ilvekselle ajatellen tuota ylemmän loppusarjan sijoitusta. TPS puolestaan olisi tästä kaivannut varmasti jotain putoamistaistoon mukaansa. Sitä ei TPS kuitenkaan saa ja on keikahtamassa nyt putoamistaistossa sitten takaisin karsian paikalle siellä 11. TPS käy kannattajansa kiittämässä.